Moi kaikki, mä oon Tuppi Y. Ja Leventyks. No niin. Ja tänään me pelataan Minecraftia. Ja koitetaan tänään edes saada Aihonia joku paikka. Ja mä haluan vielä tästä sanoa, että jos te ihmettelette, että miksi mulla on kissaskini, niin mä en ole fuhri. Mä tykkään vaan kissoista. Ymmärsittekö? Ja myös ei osaa hänen skiniä vaan miksi. Miten niitä on? Tähän on valmis. Se on uusi. Tää on mun uusi. Okei, jatketaan videolla. Jep. Kiva. Lol. Heti sinne. Heti sinne. Ja siis tänään meillä on edes saada Aihonia ja joku kotipaikka. Jep. Koittaa niinku sais jo aluksi. Paljon puututaan päiväihin ja... Niin. Ja Mitä mä sanon? ja syy miksi meillä ei ole tullut videoita oli se, että meillä oli kiireitä. Niin. Oli muualla viikon ja juhannus oli esteenä myöskin ja kaikkea. Ja kenellä muuten oli hyvä juhannus? Kertokaa tuolla kommenteissa. Jep. Ois kiva tietää. Mutta ei me pakoteta. Katsotaan kaikki teidän kommentit. Niin ja kiitti niille tilaajille, jotka on tilannut nää heti alkuun. Taatteko se mitään jolla? Ei. No joo, jatketaan meidän matkaa, etsitään taloa ja tällainen. Anteeksi siitä leikkauksesta tuli vähän juttui. Jep. Kun se nykii. Joo, jääkää ihmetelkö, jos mulla vähän nykii, koska se johtuu siitä, että jumpa, tuolla on aika hyvä luola. Niin sitten, että mulla on aika huono pelikone. Ja tulee kyllä vaihtumaan. Mutta ei vielä hetkeä, joten kestäkää. Me koitaan saada Tumppi Ylle niin nopeasti kuin pystytään pelikone. Niin semmonen pahempi. Jep. Kui tää mun kone on pottu. Se on vaan yksi iso pehuna. Ja sitten mun vanhasta kanavasta Tumppi-kanavasta. Voitte lopettaa tilaamisen, jos te olette edes tilannut. Koska sinne ei enää tule videoita. Ja kertokaa meille, jos te haluaisitte vaikka laittaa ne vanhat videot tänne kanavalle. Jep. Me oltais iloisia laittaa ne tänne. Niin, mutta jos te haluatte. Niin. Se on teidän mielipide. Ja tehdään se, jos haluatte. Niin. Saatiin tässä kivitavarat hyvin. Jättiin isolla luola. Niin, mutta sinne ei mennä tällä videolla. Kertokaa kommenteissa, jos haluaisitte seuraavalle videolle, että me mennään tonne seikkaileen. Jep. Ainakin tarvitaan ekaksi niinku peissi. Niin. Jonnekin hyvälle paikalle. Jep. Ja kansi taada nää kortit. Tallennassa. Jos haluatte tänne taas. Tässä nyt tallennan näitä korteja.
Ei sun tarvitse selittää sitä. Ei niitä kiinnosta kai. No, niin. Okei. Kansi. Hyvä paikka tähän. Niin. Feissiin. Ja me tehdään joka toinen päivä video tänne. Tää koita ainakin, jos Niin. on kiireitä joku joka toinen päivä. Niin, ei voida. Me tehdään niin paljon videoita kuin mahdollista joka toinen päivä. Niin. No, menee sitten vaan yksi joka toinen päivä, mutta... Voi käydä sellainen, että vaikka joka päivä tai jotain sellaista. Niin, se olisi ehkä vähän kirjasta, ei aina ehkä pystyttäisi, mutta niin koetaan aina kun pystytään. Niin. Mikäs? Toinen tämmönen jättiluola. Me tarvitaan kyllä nyt mennä tähän. Eli se toinen on sitten toiseen videoon, jos haluatte. Ja tätä voidaan nyt sitten käyttää Kuihia! videoon. Mahtavaa, vielä plussaakin. Enemmän plussaa. Koitaan saada vähän muita. Ja jos me saadaan koiria, niin laittakaa kommentteihin niiden nimet, mitä nimetään, niin ne. Niin, jos me edes saadaan ne. Niin. Ja kattokaa, tuolla on viidakko. Mahtavaa. Se on tehty vähän keksejä. Miksi se kuulostaa siltä, että sua edes kiinnosta koko homma? En tiedä. Mä haluan vaan keksejä. Mä haluan vaan niitä Minecraft-keksejä. Onko sä vähän addiktoitunut niihin tai jotain? En mä tiedä. Taidat vähän olla. Ja vielä tässä mainitaksemme, että tälle kanavalle ei tule pelkästään Minecraftia. Tänne tulee muitakin pelejä. Ja kauhupelejä ja kaikkea. Yksin pelejä. Joten se ei vaan ainoastaan vaan sitä, että Levinski ja minä ollaan vaan täällä. Täällä Minecraftissa me pelataan muitakin pelejä, tehdään muita videoita, pelataan myöskin yksinkin. Jep. Tehdään kaikkea niinku. Niin, ja mitä sanoisitte, että jos vaikka... Anteeksi, nyt tuli muistikatkos. Mutta... Mitä sanoisitte, että jos te tekisi FNAF-videoita seuraavaksi? Levinski, minne sä katosit? Sä vaan niinku menit sinne niinku alas ja mä oon niinku tulossa sinne alas. Tai mun mielestä menit alas sinne. Niinku mä oon vaan hoitamassa tulla alas. Miten me aina onnistutaan tässä? Miten? Miten me aina niinku hukataan toisemme meidän maissa? En mä tiedä. Mutta myöskin, että sitten kun me tehdään meidän talo, te saatte nähdä hyvän editottun klipin montaken siitä talon rakentamisesta. Siellä sä oot. Siinä. Ota koppi. Sä pääsit ehjänä palata tänne alas. Jep. Okei, hyvin tehty. Tuo skeleton. Luita. Ne koirat. Mä kuolen. Yes. Levinski, mä kuolen. Ei. Pitää tehdä joku suoja äkkiä tänne. Kyljystä. Tehdään joku suoja. Juu, ja vietään yöt täällä. No ehkä ihan koko yö, mutta sen aikaa, että
saada hiilattua. Jep. Joo. Mäkin pitäis voisin tehdä uunin. Ja mä sanoin mun 4 porsaansyistä. Hei Levinski, mä vahingossa. Mä oon kyllä huono. Täällä kuuluu zombin ääniä. Jep. Ups, Mä kuulen. Ja tässä näin, by the way, please, tilatkaa se kanava. Se olisi tosi auttavaista ja olisi tosi iloisia siitä. Auttaisi meitä paljon. Niin. Ja muuten voitte ehdotella, että mitä kaikenlaisia pelejä pelattais. Jep. Ja me tehdään spessu sellaisessa tilaajassa. Te pääsette pelaamaan meidän kanssa. Niin. Joten kannattaa tilata vaan. Jep. Paina sitä tilausnappia. Niinku Jep. miten siinä on näkynyt meidän videossa. Siellä alhaalla oikealla. Se on ollut vasen. Ei se on oikealla alhaalla se vesileima. Vesileima? Jep. Se tilaa kanava vesileima. Vesileima. Vesilehmä. Ja myöskin, jos haluatte, että pelaillaan ehkä välillä modeja, eikä niinku pelkkää norminimeä, niin sanokaa. Niin. Ja... Me pitää ottaa modeja ihan helposti. Ei Niin. mitään hätää. Pystytään pelaa. Joten pankaa sinne kommentteihin ehdotuksia. Tai ei. Ihan vapaasti. Jep. Meidän pitää löytää tää talopaikka ja myöskin ehkä sillä rautaa. Ja ulos tätä viidakosta. Zombie, skele. Skele on takana, zombie mun edessä. Au. Okei, skele. Okei, mä kuolen, mä apuun sydän. Mä tapoin ne. Siinä on vielä yksi. Okei. Mun pitää hiilaa se mun boksissa. Ai puoli sydän. Todella lähellä. Hei viidakko loppuu tuolla päin. Missä? Ei loppunutkaan. Mä oon sun takana. Siinä. Vai mun boksissa, en tiedä missä olit. Olin tulossa takaisin. Ja myös pitää löytää lampaita sänkyihin. Mutta yksi kysymys vaan. Missä ne lampaat on? Jep, ei oo löydetty yhtään lampaita. Eiku mitään. Vaan possuja löytyy ainakin määrä. Skele! Teemä! Pikku käjä! Creeper! Ja kertokaa vaikka haasteet, että miten meidän pitäisi tehdä tässä meidän Minecraft-suhuvissa. Jep.
Mutta ei sitten mitään ihme äähdyttömyyksiä, kuten hanki stäkki netteepaittia. Ei mitään semmoitteita. Se kestäisi ihan liian kauan. Ei te Niinku monta päivääkin meille. Ja sitten muille muut tyypit ei saa tai muut kommentoijat, niin eivät saa tilaisuutta kommentoida. Joten sitten ollaan kilttejä ja mietitään kahdesti ennen kuin lähtee jonkun ihmeen haasteen tekee. Jep. Mutta vaikka sitäkin timanttihaaste, niin kyllä se onnistuu. Jep. Pitää syödä niin paljon. Mä juoksen liikaa. Niin me tykätään näköjään juosta. Tarvitaan kokonainen ruokafarmi joka sekunti. Ja kaikkialla missä ollaan. Etkö, onks tuossa Meillä kaupan? on kyllä periaatteessa ruokafarmi. Kaikkialla missä ollaan nää passut. Ei, sä jäät sinne taakse. No mä tapoin ne passut. Selvä. Sain niistä ruokaa. Eikä taas tämmönen alue alkaa. Pitäisikö meidän mennä taas tasoittajahommiin? Ei. Mutta siis, lähettäkää kommenteissa, jos te tiedätte, koska nytten, kun me ollaan pelattu, niin aina, kun me mennään jonnekin, niin siellä on tämä biomi. Voitteko kertoa meille, että miksi? Niin kuin joka maassa me koetaan löytää hyvä messi. Aina tää biomi. Ja muuten me itse asiassa pomnattiin tähän biomiin myöskin niinku mitä. Mutta voitteko kertoa, että onks tää yleistynyt tää ihme biomi vai häh? Kun tätä tulee näin paljon meille. Jep. Kun ennen kuin me pelattiin joskus pienempinä, niin ei tätä biomia melkein tullut yhtään. Se on ihan hankalaa löytää sitä. Niin, tai onko se niinku tässä uudessa päivityksessä nyt kun on tullut niinku nää Armadillot. Niin, että onks tää tullut yleisemmäksi? Niin niitten takia. Ja jos on, niin mä en tykkää. No, mä oon samaa mieltä Tumpiin kanssa, mutta se on ainakin niinku vähän parempi juttu, että ainakin niinku löytyy niinku tää aina niinku kun ainakin se sillä, että kun me halutaan meidän koiralle sitä armadillo-armoria, niin sitten me ei ikinä yhdessä tätä niin, anteeksi. Toi kylä asuu vuokralla. No, niin, aika outoa vähän. No mehän ollaan kaikenlaista outoa nähty. Jep. Fakta. Tästä ainakin saadaan vähän huokaa. Jep. Mä voin... Anteeksi, mutta... Jos mä voin kekätä tätä. Sama. Meidän inventory ei ole fulli tai mitään, mutta... Lisää. Tätä vähän lagaa, niin... Joo. Anteeksi leikkauksesta tuli... Pikku häikiö. Pikku ongelma. Häiriö. Mut saatiin ne vehnät sitten.
Arkku, leipää. Neljä leipää. Ja satua. Ui. Mahtavaa. Hei, tulla aihonia! Okei. Löydettiin jackpotti kyllä. Ja mä löysin lisää aihonia. Mä otan ton, saadaan vähän kirjailijaa. Tai siis kirjaston työntekijää. Niin. Ja mitä sanoisitte, jos me jäätäis tänne kylään asumaan? Niin. Tai jos me mentäisi vaikka, asuttais tähän lähelle. Eiku hetkinen. Tän päivän video päättyy ihan siihen, kun me löydetään joku hyvä kotipaikka. Joten. Tai se loppuu siihen, kun me ollaan tehty meidän koti. Enemmän siihen, kun me ollaan tehty meidän koti. Joo. Ja siitä kodista te näette siistin montaköön. Meillä tuli pikku ongelma ja soi taas tuosta leikkauksesta, mutta. Ja otettiin nyt se. Joo, anteeksi leikkauksesta. Ui. Taas pikku ongelma. Mutta älkää te välittäkö niistä. Näitä niin paljon. Ihmettelen samaa. Mutta muutettaisiin vaikka tähän lähelle, niin me saatais vaikka. Saataan näitä kyläläisiäkin tästä tai jotain. Tai ei kun ei. Jatketaan vaan matkaa. Luutetaan tää kylä vaan ja lähetään vaan. Outoa. Otetaan tästä nämä uunit. Ja te ette kuule Leminskiä, koska hänellä on pikku ongelma nyt. Joo. Hänellä on nyt pikku ongelma, mutta ei välitetä nyt siitä. Mutta jatketaan vaikka ensi jakso. Otetaan. Kuitenkin saatiin Aihonia ja kaikkea. Joten se on moro!